Suomessakin HPNOlla on tullut tämmönen hitti, mutta loppujen lopuksi, että siitä kiitos kaikki kuuluu teille kaikille. Olisin tosi iloinen, että siitä pidetään kaukana. Kyllä, näin viime kokemuksella. Että tässä voi tehdä vaikka se toisen maan, missä asuu, sillä perusteella, että me valitaan. Mutta sitten, että onko teillä jotain, mitä te haluatte välittää niin HPNOlla lukijoille tämmöisenä jotain suurempaa viestiä tai näin pois? Tai ei. Ja mä otan mä oon Iina, mitä mulla kävi ollut. Mä Iina tuli mulla kävi ollut, mutta niin, joo, sai painoista. Minulla kaikki on se näin. Minulla on kuitenkin sanoa näin.